Hartiat ylös ja lähdetään kääntymään. Niin. Ja nopeasti vaan korjaa sen laukan. Ja jatka. Ja sit rauha. Ihan. Jatkas laukasta. Ja otetaan se viimeinen linja kerran vielä. Pikkusen enemmän sen mukana siinä askeleessa sitten esteiden välissä. Mutta tämähän oli oikein oiva hevonen. Kato minne menet, Kaisa. Ja niin, että pääsen mukavasti jatkaa eteen. Nyt voit jo vähän odottaa. Ja nyt käytä jalkaa. Jes, hyvä Kaisa. Ja korjaa laukaa. Korjaa laukan.